on lähtö rajattu, osallistujat ovat kerääntymässä lähtöauton sivekkeiden taakse ja autoliikkeellä. 65. rivillä arvoa 280 ja 100 metriä matkaa lähtölinjaan. Lähtö on hyväksytty ja laukalla avaa numero 9 Oki. Sen sijaan keulaa lataa numero 2 Love de Villeneuve. Keskeltä rataa kovaa liikkeelle myöskin 4 April Love ja 5 Celebrity Lane. Mutta Celebrity Lane ei pääse kärkeen, se ei pääse April Loveista ohitsee. Ja näin Tommi Kylliäinen peruttaa nyt sitten parjonoon ja saa paikan toisesta ulkoa, kun Love de Villeneuve puolustaa menestyksekkäästi johtopaikkaa. 6 Ara Dupin juttuu kolmannelle ja pakki silmässä kohti takajoukkoja. Nyt 4 April Love johtavan kantaan ja uudestaan iskee 5 Celebrity Lane toista rataa eteenpäin kohti johtavaa Love de Villeneuveä, mutta onko kärkipaikka tarjolla? Se on kokonaan toinen juttu, puolikkaa väliaika 10-0. Sitten mennään räväkkää kyytiä kohti etukaaretta ja lopulta 5 Celebrity Lane itselleen tuon tulehalkojen paikan riistää. Muut tulevat tällä hetkellä hiukan kauempana kärki kolmikosta. Sisärataa 1 Big Muscles, ulkopuolella on toisella 3 Club Nude Royalla. Lähinä etenee sisärataa pitkin 10 Olivia Trot, juoksipaikka sillä 5 sisällä. Seuraavana toista rataa nyt toisessa ulkona juoksee 11 Arctic Shot, kolmannessa ulkona on 8 Begemot Frido, toista rataa neljäntenä alkuun laukanut 9 Oki, taustalla 7 Gisela Luxi ja numero 6 Ara Dupin juoksevat sisärataa kuudentena ja seitsemäntenä. Kierros täyteen 12-0 vetäisee ensimmäisen lenkin numero 5 Celebrity Lane. Sen johdolla lähdetään kohti päätöspuolikasta. Johtavan takana jatkaa sisärataa pitkin 2 Love de Villeneuve, jonossa kolmantena 4 April Love. Se nostaa nyt toiselle ilman vetoapua ja muut edelleen tästä kärkikolmikosta jääneenä. 1 Big Muscle sisärataa pitkin on siellä 4. Toisella taipuu 3 Club Royal takaa, eivät kirit kanna. 5 Celebrity Lane johtaa. Nyt putoaa mitan päähän 2 Love de Villeneuve, 2 mitan, 3 mitan ja tippuu lopullisesti keulahevosen vauhdista. Love de Villeneuve ja April Love käyvät kamppailua kakkosijasta ja sen kääntää Love de Villeneuve edukseen tai pysyy toisena. Pysyy selvästi toisena, mutta keulasta kirmaa vakuuttavasti karkuun numero 5. Celebrity Lane, Tommi Kylliäinen. Viimeiset 500 metriä, 10-5. Yhdeksännen lähdön esittelyyn noin 5 minuuttia. Kahdeksannen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 5 Celebrity Lane ja korjataan lähdöstä 1000 metrin väliaika, se on 12.5. Ja Celebrity Lanein voittotulos siis 12.0. Hevosella ilmeisesti riitti vähän vielä virtaa. Joo, ja muutamasta on mennyt käydä lähän jälkeen vahinko, kun on vaihdettu hevonen eikä on laitettu pumpuleja, niin se on vähän säpsy siinä, niin nyt muistettiin se. Hyvä ottaa varmaan päälle. Hei, kuvaile vielä lähtöä. Lopultahan olitte keulassa, mutta piti se eteen vähän töitä tehdä. No joo, että niin paljon läksi auton takaa, kun kintuis päästiin, mutta se ei piisannut keulapaikkaa, että sitten otin siihen toiselle ja Esa meni johtavan kantaan, niin mä käyn vielä koklaamassa, että josko ne sais.
No sitten, oliko se loppu paljon helpompaa kuin alku? No loppu oli kyllä paljon helpompaa, että hevonen meni iloisen tuntuisesti ja tuli hyvällä tyylillä maaliin, että ei voi kuin kehua. No nimenomaan, sä oot tossa varmaan niin loppusuoralle aika siistiä lasketella. No joo, että annoin hevosen tulla ja polki kyllä hienolla tyylin maaliin saakka. Paljon onnea. Kiitos. Celebrity Lanen on kasvattanut Prestera International AB. Talli Ravi Rinki Iitistä omistaa, Matias Salo valmentaa ja Tommi Kyllienen ohjasti voiton. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voitto tulos siis 12-0. Voittajaa seremonia paikalla onnittelemassa Waströmin Kamillan ja Reinikaisen Pasin heinätalkoo porukka Karjaalta Raaseporista. Celebrity Lanen hoitaja on Minna Kukkonen. Siellä juhlii talli Ravi Rinki hevosensa voittoa. Kapellimestari Drokkilan johdolla ja tässä lähtee kunniakierrokselle Celebrity Lane. Tommi Kyllianen ajoi ja Matias Salo on valmentaja. Mahtava suoritus, 12.0 kilometrin ajalla Celebrity Lanelle tulee tämän vuoden 4. uran 12. täysosuma. Ja Matias Salon valmennustallin menestyskulku jatkuu. Voitto numero 13 hänen treenattavilleen tämän vuoden osalta. Voittoprosentti on 33. Joka kolmas startti on päättynyt voittoon. 9. lähdön esittelyyn 1 minuutti. Toinen lähdössä oli numero 2 Love de Villeneuve ja 3. 4 April Love. 5, 2, 4 tulojärjestys lähdössä 8. Totopelitulokset lähtö 8, voittaja kerroin 1.53. Sijakertoimet 1.14, 1.82 ja 1.79. Kaksari kerroin 3.71 ja lähdön vaihto 27 498 euroa. Toto 6.5. Celebrity Lane oli kierroksen eniten pelattu hevonen prosentilla 78 ja 6.5. arvoinen päätöskohdetta 305 euroa ja 50 senttiä. Toto nelosessa